No joo, kolme ryhdikästä turnausta alla ja nyt on tietysti se tärkein, eli nyt täytyy tehdä tulosta ja joukkue muotoutunut ton näköiseksi. Muutama pelaaja, pari pakkia, pari hyökkääjää jää kisajoukkueesta pois, mutta tossa on joukkue. Rasmus Ristolainen pelaa AMA-joukkueessa yhden pelin ensi viikolla ja liittyy sen jälkeen niin joukkueeseen Ruotsiin, eli näin.